menee eteenpäin. En mä näe enää mittarikaan. Okei, että parempi ajaa kyllä näin, mutta toi on kyllä vähän huono. Täytyy kiristää noin. Fuck, nyt nää kaavat on ihan liian alaspäin, kun tää koko tanko kääntyy. Rötää. Okei. Jaksaiskohan tää mennä kolmosella? Ui vittu. No nyt. Toi ei oo kyllä yhtään kireellä. Taitaa olla aika lopettaa leikki, menee vähän vaarallisesti. Mut sehän alkoi mennä aika hienosti. Tuntti sei! Keskeytä taas tuntti! Joo. No niin, tilanne on perkeleytynyt. Toi vuotaa tuolta bensaa. Eikä mulla työkalui messis. Nyt on hanakin kiinni, mutta sieltä edelleen tulee. Kato, toivotaan ettei syty tulee. Kai täällä vaan ajaa. Toivotaan ettei syty. Kulkee muuten ihan perkeleesti heti kun se jaksaa vetää loppuun asti. Menepä nyt. Joo, housutkin repästöt. Siellä oli näköjään äsken 85. Nyt meni 90 sisään. Raportoidaan kohta. Kattokaa nyt tuota, toi on ihan viris toi koko kone. Tuossa on 80 kone tai jotain.